On koittanut jouluaattoaamu. Oulujoen seurakunnan kirkonnallet ovat varmasti jo hereillä, jännittämässä ja ihmettelemässä, mitä kaikkea jouluaatto tuo tullessaan. Ei mutta mitä ihmettä, nallethan nukkuvat ja kuorsaavat vielä täyttä päätä. Onneksi paikalle saapuu Riitta nalleja herättelemään. Nyt nallet ylös, on jouluaatto. Tulkaa katsomaan, mitä minulla on teille näytettävää. Riitta avaa verhot ja muistuttaa, että täällä näette jotain, minkä vuoksi me vietämme joulua. Tallissa, eläinten suojassa, on pyhä perhe, Joosef, Maria ja Jeesus vauva. Hirveän paljon kiitoksia kaikille, että te olette ollut seuraamassa tätä meidän kirkonnallejen somejoulukalenteria ja jouluvalmisteluja. Meillähän sujuu loppujen lopuksi aika hyvin, eikö vain? Kyllä, tosi hyvin. Oikein ihanaa joulun aikaa kaikille ja nähdään sitten ensi vuonna. Heippa ja hyvää joulua! Hyvää joulua!